Hyvää huomenta. Mä oon tosiaan Evelina Pöyhönen STM:stä ja aika usein täällä jo puhunut täällä ESR-tilaisuuksissa, että ihan kiva nähdä teitä taas. Ja mulla tosiaan toivottiin, että mä kertoisin vähän meidän hallinnonalan ja erityisesti sosiaalihuollon lainsäädännöstä, koska se on aika merkittävässä asemassa myös näissä kehittämishankkeissa, mitä te teette. Ja meillähän yhtenä niin kuin rahoittajina niin kuin tavoitteena on ja tarkoituksena on, että näissä teidän hankkeissa myös sitten kehitettäisiin myös lainsäädäntöä sitä kautta, että teiltä nousisi niitä hyviä ajatuksia, hyviä ideoita ja myös niin kuin tietoa siitä, että mitä ehkä ongelmakohtia meillä lainsäädännössä tällä hetkellä on ja mitä meidän ehkä pitäisi muuttaa niin, että ihmiset pääsisivät entistä osallisemmiksi tässä yhteiskunnassa. Eli siinä mielessä nämä teidän hankkeet on myös lainsäädäntökehittämishankkeita toivon mukaan. Ja me pyritään siihen, että erityisesti Sokran kautta sitten nousee niin kuin tietoa teiltä siitä, että mitä nämä kehittämistarpeet mahdollisesti on. Mutta mä kerron vähän ensiksi, että mistä mä tässä tuun kertomaan. Eli meillähän on siis lakeja ihan hirveästi, ja mä en pysty kaikkea tässä selittämään, että mä oon nyt vähän valikoinut. Ja uusi sosiaalihuoltolaki nyt on tietysti se kaikista tärkein, se on meidän sosiaalihuollon yleislaki. Niin mä kerron siitä jonkin verran. Sitten ihan lyhyesti laissa sosiaalihuollon asiakkaan asemasta ja oikeuksista. Se määrittää sosiaalihuoltolain kanssa sitä, että millaisessa asemassa sosiaalihuollon asiakkaat on. Ja siinähän mä voin jo sanoa, niin on se sama lähtökohta, mikä on tässä teidän hankkeissa. Eli asiakas on keskiössä, asiakkaasta pitäisi lähteä se kaikki toiminta. Ja aina mennään asiakkaan etu edellä. Sitten meillä on laki kuntouttavasta työtoiminnasta, jota myös sitä palvelua näissä monissa hankkeissa kehitetään, niin siitä kerron jonkin verran ihan lyhyesti toimeentulotuen Kela-siirrosta, koska se vaikuttaa esimerkiksi sosiaalityöhön, sosiaaliohjaukseen, mitä kunnissa tullaan jatkossa tekemään. Sote-uudistus totta kai on erittäin merkittävä ja vaikuttaa myös teidän hankkeisiin, kun te kehitätte erilaisia palveluita. Lyhyesti vammaislainsäädännön uudistamisesta on myös hankkeita, joissa on vammaisia henkilöitä mukana, normien purusta, mitä hallitus tällä hetkellä kovasti tekee, ja sitten vielä yhdestä kärkihankkeesta, eli osa-aikaiselle tie työelämään. Tässä on hirveästi sisältöä, että mä joudun menemään joitakin osioita aika nopeasti, ja Anna sitten heiluttele sieltä, kun alkaa aika loppua. No, ensin sitten vähän siitä, että minkä takia täällä nyt ollaan puhumassa lainsäädännöstä, mitä silloin tekemistä osallisuuden kanssa. Ja mä voisin sanoa, että sillä on erittäin merkittävä rooli. Lainsäädännöllä määritellään ne oikeudet ja velvollisuudet, joita ihmisillä yhteiskunnassa on. Ja lainsäädäntö aika pitkälle turvaa näitä oikeuksia, mitä ihmisillä on. Ja Suomi, niin kuin muutkin Pohjoismaat ja Euroopan maat, on oikeusvaltio, missä lainsäädäntö nimenomaan on tehty sitä varten, että heikoimmassa asemassakin olevat ihmiset pärjäisivät ja voisivat olla yhteiskunnassa mukana. Eli siinä mielessä lainsäädännön tunteminen on hyvin tärkeää. Ja sitten jos puhutaan kehittämistyöstä, niin se lainsäädäntöhän luo sille raamit. Eli kun ollaan jossain hankkeessa, jos kehitetään jotain tiettyä asiaa, niin on erittäin tärkeää tuntea se lainsäädäntö, joka säätelee sitä toimintaa, jota siinä hankkeessa kehitetään. Muuten voi olla, että se toiminta lähtee väärille urille ja sitten jossain vaiheessa huomataankin, että eihän tätä hommaa voikaan näin tehdä, koska lainsäädäntö syystä tai toisesta sen kieltää tai asettaa sille tiettyjä reunaehtoja. Ja tämä säätelyhän voi olla hyvinkin yksityiskohtaista ja sillä tavalla se voi olla aika hankalaa ja tuntua byrokraattiselta. Mutta yleensä siellä on joku tietty syy, minkä takia se säätely on olemassa ja tietty logiikka siellä taustalla. Ja niin kuin mä jo sanoin, niin näissä kehittämishankkeissa niin me toivotaan sitä, että siellä nousee esiin myös näitä lainsäädännön kehittämistarpeita. Ja sosiaalihuollon lainsäädännön tarkoituksena on niin kuin tämmöisen ihmisten kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin ja osallisuuden tukeminen, eli siinä mielessä se on hyvin ytimessä näissä teidän kehittämishankkeissa. No, sosiaalihuoltolaki, joka astui nyt siis huhtikuun alussa voimaan, sillä pyritään tukemaan tämmöistä kokonaisvaltaista hyvinvointipolitiikkaa. Ja vahvistaa tämän niin kuin sosiaalihuoltolain asemaa tämmöisenä sosiaalihuollon yleislakina. Myös tätä palveluiden yhdenvertaista saatavuutta ja asiakaslähtöisyyttä on tarkoitus sillä vahvistaa. Ja sitten määrittää muutenkin tätä tehtäväkenttää. Yksi tärkeä painopistealue oli siirtyä korjaavista palveluista enemmän tämmöisiin ennaltaehkäiseviin palveluihin.
tuossa näkyy tuommoiset pallukat, että ehkä sosiaalihuolto on liian paljon mielletty tämmöisenä, että sitten kun ihmisiin menee tosi huonosti, niin sitten sosiaalihuolto tulee niin kuin hätiin. Mutta nyt meidän tavoitteena on, että sosiaalihuolto voisi entistä enemmän toimia myös ennaltaehkäisevästi, että ne ongelmat ei kärjisty ja pahene ja sitä myötä kustannukset sekä sille ihmiselle että yhteiskunnalle kasvaisi. Ja se, mikä tässä oli tämän muutoksen ytimessä, niin oli se, että toimintatavat niin pitäisi muuttua. Eihän me voida muuttaa toimintaa ennaltaehkäisevämmäksi, ellei se ajattelutapa ja toimintatavat muutu. Ja se ydinajatus on se, että asiakas edellä mennään tosiaan koko ajan. Eli asiakkaan etu pitäisi huomioida nykyistä paremmin kaikessa toiminnassa, mitä sosiaalihuollon alla tehdään. Sitten yksi tämmöinen ryhmä, joka tässä lainsäädännössä on nostettu nyt erityisen vahvasti esiin, jo erityistä tukea tarvitsevat henkilöt. Ja heidät pitäisi huomioida nykyistä paremmin niin kuin yleisissä palveluissa, ei vaan luoda heille erityispalveluita, vaan ottaa heidät huomioon yleisissä palveluissa, koska sillä tavalla myös ehkäistää heidän syrjäytymistään ja eriytymistään tästä yhteiskunnasta. Ja myös oikeutta palvelujen saatavuuteen vahvistettiin. Mutta sitten vielä yksi asia, mikä oli erittäin tärkeä uudistus tässä laissa, niin on tämä yhteistyön vahvistaminen niin kuin sosiaalihuollon sisällä ja sitten eri hallinnon alojen välillä. Se on yksi kanssa tämmöinen punainen lanka koko tässä uudessa sosiaalihuoltolaissa. Nyt ei sosiaalihuolto enää tee niin kuin omassa lokerossaan asioita, vaan hyvin laajasti eri tahojen kanssa niin, että se asiakkaan etu toteutuu. Eli tämä yhteistyö on sen asiakkaan edun kanssa ehkä se tärkein asia tässä uudessa sosiaalihuoltolaissa. Ja se on tietenkin haastavaa, se on todella vaativaa ja se vaatii sitä toimintatapojen muuttamista. No sitten tämä hyvinvoinnin edistäminenhän on yksi pääpainopiste tässä sosiaalihuoltolaissa ja siihen on sitten luotu erilaisia säädöksiä siihen lakiin. Siellä on erilaista ohjausta ja neuvontaa, jota pitää sitten ihmisille järjestää kunnassa. Ja se pitää olla helposti saatavilla ja tarvittaessa yhteistyössä järjestää. Se siellä säädetään rakenteellisesta sosiaalityöstä, jolla niin kuin huomioidaan ihmisten sosiaalinen tilanne ja nämä sosiaaliset rakenteet kuntien suunnittelussa ja päätöksenteossa, että se tieto, mikä on sosiaalihuollolla ihmisten sosiaalisesta tilanteesta ja sit yhteiskunnallisesta tilanteesta, niin se niin kuin välittyisi päätöksentekijöille. Sitten on tosiaan erityistä tukea tarvitsevien henkilöiden hyvinvoinnin seuraaminen ja edistäminen. Ja sitten vielä tämä asiakkaiden tarpeiden ja toivomusten huomioon ottaminen, joka on hyvin tärkeää tässä uudessa laissa. Rakenteellinen sosiaalityö, niin se on siis asiakastyöhön perustuvaa tiedon tuottamista niiden ihmisten tilanteesta ja siitä yhteiskunnallisesta tilanteesta, mikä siellä kunnassa on. Ja tällä rakenteellisen sosiaalityön tehtävänä olisi sitten antaa niin kuin toimenpideehdotuksia siitä, että miten sosiaalisia ongelmia voitaisiin ehkäistä ja korjata, ja miten asukkaiden asu- ja toimintaympäristöjä kehittää. Eli hyvin tämmöistä, niin kuin, että ei vaan enää kannata sitä yksittäistä asiakasta, vaan hyvin niin kuin laajasta hänen toimintaympäristöään, missä hän toimii, ja miten ne mahdollistaa sitten ihmisten osallisuuden ja hyvinvoinnin. Ja sitten tämä sosiaalityön asiantuntijuus osana muiden asiantuntijoiden toimintaa. Eli niin kuin mä jo sanoin, niin yksi punainen lanka on se, että nyt että tehdään yhteistyössä tätä työtä asiakkaiden niin kuin eteen. Et tehdään työ- ja elinkeinohallinnon kanssa yhteistyötä, tehdään opetustoimen kanssa yhteistyötä, tehdään poliisin kanssa ja näin edespäin. Eli tehdään terveydenhuollon kanssa. Eli todella yhdessä tehdään tätä asiaa. No sitten tämä erityistä tukea tarvitseva henkilö, josta nyt sitten säädetään tässä laissa, niin sillä tarkoitetaan siis henkilöillä erityisiä vaikeuksia hakea ja saada tarvitsemiaan sosiaali- ja terveyspalveluita. Ja sitten on erilaisia syitä, minkä takia tällä henkilöllä voi olla erityisiä vaikeuksia hakea ja saada tarvitsemiaan sosiaali- ja terveyspalveluja. Siellä voi olla vamma tai sairaus, päihteiden ongelmakäyttö ja niin edespäin. Ja tämä on varmaan semmoinen porukka, mitä teidän hankkeissa on paljon. Eli siinä mielessä tämä kohta on aika hyvä tietää, koska sitten tämä lainsäädäntö tuo tiettyjä oikeuksia näille ihmisille. Mutta tosiaan ei voida kategorisesti sanoa, että kaikki pitkäaikaistyöttömät on
erityistä tukea tarvitsevia henkilöitä tai kaikki vammaiset on erityistä tukea tarvitsevia henkilöitä, vaan se pitää aina yksilöllisesti katsoa sen henkilön tilanteen perusteella. Et onko hänellä vaikeuksia hakea ja saada tarvitsemiaan sosiaali- ja terveyspalveluita. Joku vaikeavammainen henkilö voi ihan helposti kyetä hakemaan tarvitseviaan sosiaali- ja terveyspalveluita, ja sitten taas joku päihdeongelmainen niin ei millään kykene niitä hakemaan ja saamaan. Eli tämä pitää tosiaan katsoa. Joo, ole hyvä. Tarvitaan mikrofoni. Täältä tulee. Ota koppi. Niin, okei, tämä on vitsikästä. Onko sosiaalisen kuntoutuksen asiakas aina erityisen tuen asiakas, vai onko hän, voiko hän olla myös niin sanottu henkilö, joka ei tarvitse erityistä tukea? Voi olla, koska me ei voida luoda mitään kategorioita, että joku tietty ryhmä on aina erityistä tukea tarvitseva henkilö, vaan se pitää aina yksilöllisesti katsoa. Tietenkin todennäköisesti sosiaalisessa kuntoutuksessa olevat henkilöistä merkittävä osa on näitä erityistä tukea tarvitsevia henkilöitä, mutta ei voida niin kategorisesti sanoa, että kaikki on 100%. Ja tosiaan, niin kuin mä sanoin, niin sitten kun henkilö on erityistä tukea tarvitseva henkilö, niin tulee tiettyjä oikeuksia, eli hänen palvelutarpeen arviointinsa tekee sosiaalityöntekijä, eli pitää olla sosiaalityöntekijän pätevyys. Ja sitten myös oma työntekijä, josta tässä laissa säädetään, mä kerron kohta enemmän, niin pitää olla sosiaalityöntekijä. Ja sitten on oikeus tavata omaa työntekijää ja oikeus asiakassuunnitelmaan. Ja sitten jos on hoidon ja huolenpidon tarpeessa, niin sitten sekin pitää turvata, niin kuin laissa säädetään. Joo, kysy. Meidän videon kautta kuunteleva väki. Kiitos. Niin, tästä kakkoskohdasta olisin kysynyt, että toi lapsi, jonka terveys tai kehitys vaarantuu kasvuolosuhteiden tai oman käyttäytymisen vuoksi, on yhtä kuin aikaisemmin lastensuojelun avohuollon piirissä ollut lapsi, jolle riittivät ehkäisevät palvelut. Niin mitä se tarkoittaa, mikä hän nyt sitten on, jos ei ole, et noiden perusteella ei ole vielä avohuollon asiakkuudessa, vai mitä tuolla tarkoittaa? Tässä varmaan haetaan myös sitä, että nyt mun täytyy sanoa, että kun en ole lastensuojeluasiantuntija, niin en ole ihan varma, mutta tuossa varmaan haetaan sitä, että tässäkään ei tehdä mitään kategorioita, vaan se pitää katsoa sen lapsen yksilöllisen tilanteen mukaan, näin mä olettaisin. Mutta mä en nyt pysty vastaamaan tuohon, koska en tätä lastenhuoltopuolta niin hyvin tunne. No sitten tämä erityistä tukea tarvitsevien hyvinvoinnin edistäminen, niin okei, taas on tehtävä yhteistyötä heidän hyvinvoinnin edistämisekseen ja on välitettävä tietoa. Ja sitten niin kuin olen sanonut, niin on koko ajan niin on mentävä se asiakkaan etu edellä. Ja erityistä tukea tarvitsevien henkilöiden kohdalla on erityisen paljon kiinnittävä huomiota näiden henkilöiden tarpeisiin ja toivomuksiin. Et ei tavallaan itse niin kuin mietittävä, että mitäköhän se tai niin kuin päätettävä, että nyt mä niin kuin asiantuntijana tiedän, mitä tuo ihminen tarvitsee, vaan oikeasti otettava se ihminen mukaan niin kuin miettimään sitä omaa elämäänsä ja päättämään niistä omista asioistaan. Ja nimenomaan siitä syystä, että he ovat erityisen haavoittuvassa asemassa, että voi olla aika hankalakin joskus selvittää heidän niin kuin toiveitaan ja tarpeitaan, mutta sen takia esimerkiksi tässä lähdetään siitä, että pitää olla sosiaalityöntekijän pätevyys, että heillä on osaaminen sitten tähän asiaan. No tässä sitten vähän tästä asiakkuudesta, se on tämmöinen kaari, eli yksi tavoite myös, mikä tällä lailla oli, niin olisi se tämä prosessi, sosiaalihuollon prosessitehostus. Eli laissa säädetään tästä yhteydenotosta sosiaalitoimeen, kuka sen voi tehdä, miten se voidaan tehdä, että ne palveluita tarvitsevat asiakkaat pääsisivät sinne sosiaalihuollon piiriin. Sitten siellä säädetään kiireellisen avun tarpeen arvioimisesta, milloin pitää kiireellisenä tämä arviointi tehdä. Ja teilläkin saattaa tämmöisiä asiakkaita olla, esimerkiksi päihteiden käyttäjiä, vammaisia henkilöitä ja näin edespäin. Palvelutarpeen arvio, sitä korostetaan hyvin vahvasti tässä uudessa lainsäädännössä, että se pitää tehdä hyvin niin kuin tarkkaan ja huolellisesti. Sitten tämä oma työntekijä, joka nyt pitää nimetä kaikille sosiaalihuollon asiakkaille. Sitten tarvittaessa tehtävä asiakassuunnitelma, huomioon se ei ole siis pakollinen, ja sitten tehdään päätös palveluista, ja sitten järjestetään ne palvelut, ja sitten asiakkuus päättyy, kun tuen tarvetta ei enää ole. Eli tässä on niin kuin pyritty tämmöinen selkeä prosessi luomaan. Ja sitten koko tämän kaaren ajan niin pitäisi tehdä monialaista yhteistyötä. Et sosiaalihuolto yksinään ei pyri ratkaisemaan kaikkia ihmisen ongelmia, vaan tekee
muiden ammattilaisten kanssa sitten yhteistyötä. No sitten kun mennään näihin sosiaalipalveluihin, niin mitä pitäisi järjestää tämän lain mukaan, niin siellä on sitten aika pitkä lista. Eli sosiaalityötä, sosiaaliohjausta, sosiaalista kuntoutusta, joka on siis uusi palvelu lainsäädännössä, sosiaalihuollon lainsäädännössä, perhetyötä, kotipalvelua, kotihoitoa, asumispalvelua, laitospalvelua, liikkumista tukevia palveluita. Sitten vielä lista jatkuu. Siellä on päihdetyötä, mielenterveystyötä, kasvatus- ja perheneuvontaa, lapsen ja vanhemman välisen tapaamisen valvontaa ja sitten vielä muita mahdollisia palveluita. Ja tässähän ei ole siis kaikki, vaan meillä on vielä lukuisia niin kuin erityislakeja, sosiaalihuollon erityislakeja, missä vielä säädetään lisäpalveluista niin sanotusti. Katoin just, että oliko mulla siitä dia ilmeisesti. Ei. Mutta siellä on todella niinku pitkä lista. Siellä on vammaispalveluja ja siellä on kuntouttavaa työtoimintaa ja siellä on toimeentulotukea ja niin edespäin. Eli nämä erityislait on, niitä on hyvin paljon. Ja tässä on sitten kuvana vielä nämä sosiaalipalvelut. No sitten mä kerron vähän sosiaalista kuntoutuksesta. Siitä oli ilmeisesti oma työpajakin ja mä eilin nopeasti vilkaista vähän niitä tuotoksia. Näytti tosi hyvältä ja varmasti tukee niin kuin näitä hankkeita, jotka sosiaalista kuntoutusta kehittää ja muutenkin käyttäessä sosiaalista kuntoutusta omissa hankkeissaan hyödyksi. No tosiaan laissa lähdettiin siitä, että sosiaalinen kuntoutus nyt uutena sosiaalipalveluna niin, olisi tämmöinen tehostettua tukea sosiaalisen toimintakyvyn vahvistamiseksi, syrjäytymisen torjumiseksi ja osallisuuden edistämiseksi. Ja sitä annetaan sosiaalityö- ja sosiaaliohjauksen keinoin. Eli se on tämmöinen sosiaalihuollon hyvin niin kuin ydinpalvelu erityisen heikossa asemassa oleville asiakkaille. Ja tässä niin kuin nähtiin, että meille, että vaikka niin kuin sosiaalinen kuntoutushan on myös tämmöinen sosiaalihuollon läpäisevä työote, ja siinä mielessä se on mukana kaikissa sosiaalihuollon palveluissa, mutta tämä on sitten tämmöinen erityinen fokusoitu palvelu niin kuin erityisen heikossa asemassa oleville asiakkaille, joiden toimintakyky on erityisen paljon alentunut, että tarvitsee tämmöistä tehostettua tukea. Eli sosiaalinen kuntoutus on sinänsä mukana kaikessa sosiaalihuollon toiminnassa, mutta tässä se on vielä sillä niin kuin tehostetusti. Ja siinä on sitten erilaisia asioita, mitä sosiaaliseen kuntoutukseen kuuluu, eli tämä asiakkaan toimintakyvyn ja kuntoutustarpeen selvittäminen, neuvonta ja ohjaus ja kuntoutuspalveluiden yhteensovittaminen, sitten tämmöistä ihan niin kuin käytännön valmennusta, esimerkiksi arkipäivän toiminnassa suoritumiseen, elämänhallintaan, mitä varmaan aika paljon teidänkin hankkeissa tehdään, erilaista ryhmätoimintaa, tukea sosiaalisiin vuorovaikutussuhteisiin, syrjäytyneet ihmiset niin saattaa tai useinkin tarvitsee just tämän tyyppisiin asioihin tukea, ja sitten kaikki muut toimet, mitä se asiakas tarvitsee. Eli tässä pitäisi myös hyvin niin kuin laajasti katsoa se palvelutarve, mikä sillä asiakkaalla on. Ja sitten tähän lisättiin tämmöinen kohdennus nuorille, eli sosiaalisella kuntoutuksella voidaan tukea erityisen heikossa asemassa olevia nuoria, ja heidän sijoittumistaan työkokeilu, opiskelu, työpaja tai kuntoutuspaikkaan. Ja tällä niin kuin haettiin sitä, että jos mä menen seuraamaan diaa, niin sitä, että nuorisotakuu, joka oli edellisen hallituksen ja sitäkin edellisen hallituksen kärkihankkeita, että se tehostus nimenomaan näiden heikoimmassa asemassa olevien nuorten kohdalla, koska me havaittiin, että nuorisotakuu toimi parhaiten semmoisten nuorten kohdalla, jotka oli valmiita menemään töihin tai koulutukseen. Ja sitten ne, joilla oli erilaisia ongelmia, niin he sitten jäivät helposti sen nuorisotakuun ulkopuolelle. Ja tämä oli yksi semmoinen toimi sitten, mikä tuotiin tehostamaan sitä nuorisotakuun toimeenpanoa. Ja meidän edellinen ministeri niin lanseerasi tämmöisen nuorisopalvelutakuun, jolla se tarkoitetaan näitä eri elementtejä, mitä tässä sosiaalihuoltolaissa on. Eli tämä moniammatillinen palvelutarpeen arviointi, joka siis pitää sosiaalihuoltolain mukaisessa toiminnassa tehdä aina sosiaalihuollon asiakkaille. Sitten oma työntekijä, sitten tämä kohdennettu sosiaalinen kuntoutus, mistä mä äsken kerroin, ja sitten muut tarvittavat toimet. Eli tässä ei niin kuin tavallaan tule mitään muuta uutta kuin se, mitä tämä laki niin kuin antaa ja edellyttää, ja niiden niin kuin semmoinen hyödyntäminen näiden heikoimmassa asemassa olevien nuorten tukemiseksi. Nyt mä en muista, oliko mulla täällä dioissa tuosta moniammatillisesta palvelutarpeen arvioinnista, ilmeisesti ei, niin mä voin ihan siitä sanoa sen verran, että tosiaan niin tämä sosiaalihuollon palvelutarvearviointi
sitä korostetaan tässä uudessa laissa hyvin paljon, että se pitää tehdä todella huolella ja siihen panostaa siinä asiakkuuden alussa, että ei alkaa vaan jotain tekemään, vaan oikeasti miettiä, että mitä se asiakas tarvii. Ja siinä sitten muiden hallinnonalojen viranomaisten on velvollisuus osallistua siihen sosiaalihuollon työntekijän pyynnöstä. Ja tähän on sitten tehty niin kuin muihin lainsäädäntöihin niin sanotut ankkuripaikat, muun muassa työ- ja elinkeinohallinnon lainsäädäntöön, että siellä on tämmöinen, että sitten tarvittaessa sieltä tulee työntekijä miettimään sitä asiakkaan tilannetta yhdessä, jos tämmöisen pyydön sosiaalihuollon työntekijä tekee. Tässä mulla olikin se via, mitä mä äsken vähän mietin, että onkohan se. Eli nämä erityislait, mitä sosiaalihuollossa on, tai siis nämä sosiaalipalvelut muissa sosiaalihuollon erityislaissa. Eli tässä näkyy tämä, eli esimerkiksi kehitysvammaisten erityishuolto on tämmöinen iso kokonaisuus. Voi olla, että teillä on kehitysvammaisia teidän hankkeissa. Sitten tämä vammaispalvelulaki, toimeentulotukilaki, sosiaalinen luotto on sitä koskeva, kuntouttavan työtoiminnan laki, mistä kerron kohta. Sitten on päihdyttäviä aineiden väärinkäyttäjien huoltoon kuuluvat palvelut, omaishoidon tuki, lasten ja nuorten huolto, lastensuojeluotto, lapsineuvonta ja niin edespäin. Ja sitten vielä opiskeluhuolto. Eli hyvin paljon tämmöisiä erityislakeja, mitkä sitten vielä saattaa olla tärkeitä niin kuin teidän hankkeen toiminnan kannalta. Eli kannattaa katsoa, että mikä se teidän hankkeen asiakasryhmä on ja onko näissä ehkä semmoista lainsäädäntöä, mihin olisi hyvä teidän vähän paremmin tai syvemmin paneutua. No, tämä oma työntekijä, joka nyt siis pitää nimetä kaikille sosiaalihuollon asiakkaille, niin ajatuksena on, että sosiaalihuollon asiakkaalla olisi yksi henkilö, yksi työntekijä, joka on se, johon asiakas voi olla yhteydessä ja joka vie, niin kuin on hänen rinnallaan koko sen asiakkuuden lävitte. Ja tällä niin kuin pyritään siihen, että ne työntekijät ei vaihtuisi ja aina pidä sitten asiakkaan selittää niitä asioita uudestaan, ja että hänelle voi syntyä sellainen luottamussuhde siihen työntekijään, koska näillä ihmisillä usein on niin sanotusti pettymystä yhteiskuntaa ja se luottamussuhteen rakentaminen saattaa kestää aika pitkän ajan ja sitä ei sitten tietenkään auta, jos se työntekijä koko ajan vaihtuu siinä. Ja tämä oma työntekijä pitäisi nimetä heti asiakkuuden alussa ja pysyä sitten koko sen asiakkuuden ajan. Ja sitten niin kuin mä sanoin, niin erityistä tukea tarvitsevalla henkilöllä, niin se pitää olla se sosiaalityöntekijän pätevyys sitten, kun on oma työntekijä. No sitten vielä ihan lyhyesti, että tästä vanhasta sosiaalihuoltolaista jäi voimaan tiettyjä asioita, muun muassa vammaisten henkilöiden työllistymistä tukeva toiminta, eli tämä 27d vanhan lain pykälä, ja sitten vammaisten henkilöiden työtoiminta, eli 27e. Ja ne jäi voimaan sen takia, että meillä oli viime hallituksen aikana työryhmä, joka pohti näiden uudistamista yhdessä kuntouttavan työtoiminnan lainsäädännön kanssa. Eli kyllä se oli tämmöistä niin sanotusta teostyöryhmästä. Ja nyt sitten on ajatuksena, että tätä uudistusta jatketaan tällä hallituskaudella, eli tämän hallituskauden loppupuolella sitten niin on tarkoitus tämä lainsäädäntö pistää uusiksi. Ja todennäköisesti tulee yksi uusi erityislaki, jossa sitten säädetään näistä palveluista plus sitten kuntouttavasta työtoiminnasta. Et tällä tavalla myös se selkeytetään lainsäädäntöä. Mutta tosiaan tämähän riippuu myös poliittisesta päätöksenteosta, että miten tämä asia etenee, mutta nämä on nämä suunnitelmat tällä hetkellä. Mä luulen, että mä hyppään, koska aika rientää, niin tämän seuraavan lain ylitteen, eli laki sosiaalihuollon asiakkaan asemasta ja oikeuksista, ihan vaan lyhyesti sen verran, että se on hyvin tärkeä siitä. Kyllä voit ilman muuta käydä sitä läpi. Että tässä on paljon mulla on vielä aikaa. Meitä tämä osuus loppuu 11, että sitä ennen vähän keskusteluaikaa, okay. Mutta sulla on selvä. Ihan. Okei. Okay. No sitten mä voin lyhyesti kertoa sen, että tämän lain niin kuin tarkoituksena on tosiaan nostaa se asiakas siihen keskiöön ja edistää asiakaslähtöisyyttä ja sitten asiakkaan oikeuksia sosiaalihuollon palvelussa. Ja tämän lain mukaan niin asiakkaalla on oikeus saada sosiaalihuollon toteuttajalta laadultaan hyvää sosiaalihuoltoa ja hyvää kohtelua ilman syrjintää. Ja tämä laadultaan hyvää sosiaalihuoltoa niin tosiaan tarkoittaa sitä, että se palvelu on vaikuttava ja se järjestetään riittäviin resursseihin ja henkilöstöllä on asianmukainen koulutus ja niin edespäin. Ja kun tekin saatatte hankkeissanne näitä sosiaalipalveluita kehittää, niin tämä on sitten syytä muistaa. Eli tosiaan niin pitää olla riittävät resurssit ja pitää olla asianmukainen koulutus ja muutenkin se laadun oltava niin kuin asianmukaista ja laadultaan hyvää. Ja tietenkään näissä palveluissa ei millään tavalla saa syrjiä, mikä nyt ei ole itsestään selvää.
niin asiakkaalle pitää aina selvittää hänen oikeutensa ja velvollisuutensa. Hänellä on niitä molempia. Sitten myös erilaiset vaihtoehdot, mitä hänelle voidaan niin kuin järjestää tai tarjota. Ja myös niitä vaikutuksia, mitä näillä eri vaihtoehdoilla sitten on. Et ei vaan, että nyt on vaan tämä yksi palvelu ja sinne meet ja that's it, vaan yhdessä keskustellaan ja miettiä niitä eri vaihtoehtoja ja selittää niiden vaikutuksia. Ja sitten asiakkaissa saattaa olla henkilöitä, jotka tarvitsevat tulkkia, maahanmuuttajia, vammaisia, näin edespäin. Eli se pitää mahdollisuuksien mukaan järjestää tämä tulkkaus, viittomakieli tai sitten niin edespäin. Ja sitten semmoinen tärkeä asia, kun puhutaan kunnallisesta sosiaalihuollosta, niin niiden palveluiden järjestämisen tulee aina perustua päätökseen, eli hallintoviranomainen tekee päätöksen, josta on sitten oikeus asiakkaalla valittaa. Eli sillä myös turvataan sitä asiakkaan oikeusturvaa. Ei vaan laiteta häntä jonnekin palveluun ilman mitään päätöksiä, ja jos hän kokee sen sitten vääräksi, niin hän ei voisi sitä valittaa. Eli tämä päätös on aika tärkeä asia. Sitten myös tämän lain tarkoituksena on asiakkaan itsemääräämisoikeutta edistää ja varmistaa. Eli aina kun sosiaalihuoltoa järjestetään, niin on otettava huomioon asiakkaan toivomukset ja mielipide, niin kuin olen jo korostanut. Eli yhdessä keskustella hänen kanssaan ja saada se kuva siitä, että mitä hän itse toivoo ja mitä hän itse asioista ajattelee. Ja sitten kun tehdään ratkaisuja, niin aina jos on niin kuin kaksi ratkaisua, jos miettii, että kumpikohan näistä nyt olisi niin kuin hyvä, niin sitten valitaan se, joka ajaa sen asiakkaan etua paremmin. Tämä on semmoinen punainen lanka myös. Ja sitten asiakkaalla pitäisi olla mahdollisuus osallistua ja vaikuttaa palveluiden suunnitteluunsa ja toteuttamiseen. Tämä on myös hyvin merkittävä ja ESR-hankkeessakin on paljon just tätä kohtaa kehitetty. Ja sitten jos henkilö on semmoinen, että hänen kanssaan se keskustelu on hyvin, hyvin vaikeaa tai hän ei niin kuin ole kykenevä ilmaisemaan tahtoaan, niin silloin sitä olisi pyrittävässä selvittämään hänen edunvalvojansa tai holhoojansa tai muun läheisen henkilön omaisen kanssa esimerkiksi. Eli pitää yrittää niin pitkälle kuin mahdollista sitä asiakkaan tahtoa ja mielipidettä selvittää. No, nämä olivat ne isot yleislait, mitkä on hyvä tuntea silloin, kun sosiaalihuollon parissa toimii ja niitä asioita kehittää. Eli sosiaalihuoltolaki ja laki sosiaalihuollon asiakkaan asemasta ja oikeuksista. Mä siirryn eteenpäin, jos tästä ei ole sen enempää kysyttävää. Okei, ole hyvä. Hetkinen, Minnan kanssa heitellään näitä palloja, niin sanotpa aina sitten nimesi ja kun esität kysymyksen, ole hyvä. Joo, olen Joe Majanen Turusta, varsinaisesta Suomesta. Ja kysyisin semmoista asiaa, että näkyykö millä tavalla resurssoinnissa se, että työ- ja elinkeinoministeri on pessyt kätensä pitkäaikaistyöttömien työelämäosallisuudesta. Eli nämä asiat, mitä sä esitit, nämä on hienoja tällä luettuna, mutta miten se toteutuu käytännössä, millä rahalla? No, meillähän on lainsäädännössä selkeä työnjako, mitä myös sitten pitää eri viranomaisen noudattaa. Ja kyllä sitä yhteistyötä koko ajan haetaan. Ja niin kuin mä sanoin, niin tämän sosiaalihuoltolain yhtenä lähtökohtana on tämä yhteistyö muiden hallinnonalojen kanssa, myös työ- ja elinkeinohallinnon kanssa. Tämän sosiaalihuoltolain yhteydessä niin kunnille osoitettiin lisäresursseja tämän toteuttamiseen, mutta nämähän on valtion osuuksia, eli niitä ei ole mitenkään korvamerkitty, eli kunnat päättää itse sitten, miten ne nämä rahat käyttää, mikä tietenkin meidän näkökulmasta on joskus vähän ongelmallista, mutta niin tämä kuntien palveluiden, sosiaali- ja terveyspalveluiden rahoitus tällä hetkellä menee. Tämähän on yksi syy, minkä takia sitä rahoitusmallia ollaan nyt sitten muuttamassa, että saataisiin sitten ehkä kohdennettua se jatkossa paremmin. Mutta tässä tulee työ- ja elinkeinohallinnon tai TEMin puheenvuoro heti mun perään, niin hän voi sitten ottaa kantaa näihin kysymyksiin. Joo, mä oon Outi Hietala kuntoutussäätiöstä ja jäin miettimään sitä päätöksentekoa, mikä kuulosti hyvältä, että sillä asiakkaalla on oikeus myös valittaa ja hän saa selkeän tiedon siitä, mihin toimenpiteeseen tai palveluun hänet on ohjattu ja mihin hän on pääsemässä. Mä vaan mietin tuossa meidänkin tämän SOSKU-osahankkeen kannalta sitä, että kun me luodaan kunnissa tällaisia sosiaalihuollon rajapintaa ylittäviä kokeiluja, jossa esimerkiksi sivistystoimi lähtee mukaan rakentamaan tällaisia koulutuksia, opintoja osaksi vaikka työväenopiston toimintaa, johon nämä sosiaalisen kuntoutuksen asiakkaat osallistuvat osana omaa kuntoutumistaan,
niin heidän kohdallaan esimerkiksi tähän näihin opintoihin osallistuminen ei voi perustua niin kuin toimenpideajatteluun, mutta kuitenkin sosiaalinen kuntoutus mahdollisesti rahoittaa sitä jatkossa, nythän se tulee hankerahasta. Niin miten, missä määrin tämä päätöksenteko sulkee pois tämmöiset joustavat, vähän niin kuin uudenlaiset ajattelut, jossa se ei enää olekaan asiakas tämmöisenä lainsäädännön ja toimenpideajattelun pohjalta, vaan osallistujana oman kiinnostuksen pohjalta ja saa siihen sen resurssin, eli sen osallistumismaksun esimerkiksi sinne opintoihin. No tämähän on se ajatus, mikä täällä sosiaalihuoltohuollon lainsäädännön uudistuksellakin on, että asiakas olisi siinä toiminnan keskiössä, eli mun mielestä toi mitenkään sulje sitä pois, että siinä sitten katsotaan, että miten nämä välineet niin kuin taipuu siihen asiakkaan edun toteuttamiseen. Ja jos teillä nyt tulee kokemuksia siitä, että ne ei taivu, niin me mielellä otetaan siitä sitten tietoa vastaan. Ja hei, tässä sellainen välikysymys, että täältä kysyttiin, kuiskuteltiin, että jäähän luennoitsijat iltapäivään molemmat, koska silloin tulee tätä paneelia ja muuta keskustelua. Niin Evelina on jäämässä. Mites Hanna, onko mahdollista jäädä? Joo. Hanna koittaa järjestää. Ja nyt sitten tässä kysymys. Metsäsen Mikko, osallisuutta osuuskunnista hanke Kiipulan ammattiopisto. Siellä vilahti tuo kehitysvamma. Oli tämmöinen ihan nyanssiasia, että onko tuolle työosuusrahalle jotain tapahtumasta, mikä siinä on kehitys. Tiedätkö sinä vai joku muu? Minä tiedän. Eli se on osa sitä kokonaisuutta, missä pohditaan tätä vanhan sosiaalihuoltolain mukaista vammaisten työllistymistä tukevaa toimintaa ja työtoimintaa sekä kehitysvammalain mukaista työtoimintaa ja työhönvalmennusta sekä kuntouttavaa työtoimintaa. Ja siinä kokonaisuudessa on sitten myös tarkoitus miettiä tämä työosuusraha. Ja ajatuksena on, että siitä luovutaan ja sen tilalle tulee tämmöinen yhtenäinen kulukorvaus kaikille, mikä myös kuntouttavassa työtoiminnassa on tällä hetkellä. Mutta nämähän on taloudellisia asioita, ja me tiedetään, mikä on tämänhetkisen hallituksen linja resurssien lisäämiseen, joten meidän pitää miettiä tämä vähän siitäkin näkökulmasta uudestaan. Työryhmähän viime hallituksen aikana esitti, että tulee tämmöinen yhtenäinen kulukorvaus, mutta tosiaan katsotaan nyt sitten, mikä tilanne tulee jatkossa olemaan. Täältä vielä. Ilkka Peltomaa Etelä-Pirkanmaalta. Mainitsit lisäresurssin kunnille. Voitko vielä tarkentaa, mitä se tarkoittaa? No se oli erityisesti tähän uuteen palveluun, eli sosiaaliseen kuntoutukseen, niin siihen muistaakseni, oliko se 8 vai 9 miljoonaa euroa, niin osoitettiin sitten tämän sosiaalihuoltolain voimaantulon yhteydessä. Joo. Joo, kyllä. Niin, kysyttiin vielä, että jakaantuuko se tasaisesti. Joo, kaikkiin kuntia, kyllä. Ja tässä sitten vielä kysymyksiä. Joo. Kiitos. Elsa Keskitalo, Diakonia ammattikorkeakoulusta. Kiitos tästä esityksestä. Mielenkiintoista ja tietysti on lukeakin ja kuunnella näitä muotoiluja, miten on määritelty näitä asioita, mutta jotenkin niin kuin aikaisemmin myöskin tätä asiaa tutkineena jonkin verran, niin tulee vähän sellainen olo, että kuitenkin tässä on hiukan tämmöinen paternalistinen viritys tässä määrittelyssä, että erityistä tukea tarvitseva asiakas, kuka sen määrittelee ja mikä on asiakkaan tai palvelun käyttäjän niin kuin oikeus määritellä sitä. Tietysti oli tai puhut siitä, että sosiaalityöntekijä tarvitaan sitten siinä määrittelyssä, mutta kuitenkin, että jos nämä määrittelyt eroaa, niin mistä ne oikeudet ja velvollisuudet sitten määrittyy. Että tähän ehkä tarvittaisiin sitten ainakin soveltamisohjeiden tasolla niin kuin lisää läpinäkyvyyttä, että ei tule sellainen olo, että ne oikeudet ja velvollisuudet on ikään kuin työntekijöiden taskussa sitten kuitenkin. Kiitos. Kiitos, hyvä huomio. No niin, mä annan Sakarille tästä heitän tämän pallon. Niin, no, mulla on kyllä iltapäivän mahdollisuus. Mä nyt, kun tuosta sosiaalihuoltolaista nyt tässä on niin paljon kysymys, niin sen verran mä olisin vaan kysynyt, että kun mäkin luin sitä silloin kun valmisteluvaiheessa ja sitten mä oon jutellut noiden yliopiston tyyppien kanssa, niin se on kirjoitettu niin hirveän ohjelmalliseksi, että välillä se lakiteksti tuntuu, että se ei ole todella kirjoitettu edes oikeusnormeina, vaan niin kuin enempi vähän julistuksenomaisesti. Niin, jos se sitten hyvin pitkälle, se riippuu aina siitä tilannekohtaisesta harkinnasta, niin, miten nämä lausunnot, miten tämä lausuntokierros, miten ne on otettu huomioon ja
säilytetäänkö niitä nyt ministeriössä sitä? Kyllä niitä mun mielestä on ihan virallisia asiakirjoja, jotka virallisesti meillä säilytetään. Ja kyllä meillä niin kuin lausuntokierrokset sitä varten järjestetään, että sitten myös otetaan huomioon, mitä siellä on lausuttu. Ja kyllä mä ymmärsin, että siinä oli aika pitkään käppiä sitten sen työryhmän ja tämän varsinaisen niin kuin työn käynnistymisen välillä. Kyllä siinä kohdassa aika pitkään sitten mietittiin, että mitä eri tahot on sanoneet. Ja aika paljonhan tämä laki myös muuttui sitten siitä alkuperäisestä versiosta, eli siitä tosiaan sitten kuultiin eri tahoja. Mutta siinä oli yksi lausuntakierros vaan. Joo, kyllä ja näin. Toista ei enää. Oliko siitä keskusteluista toisen järjestä? Nyt mä en muista sitä asiaa, mutta varmaan ajattelin, että tällä yhdellä sitten, että se riittää. Mutta kyllähän tämän HE jälkeen mun mielestä kyllä oli lausuntokierros. Mutta tosiaan materiaalit löytyy meiltä, että kirjaamosta voi pyytää, jos haluaa niin tutustua. Okei, mutta mä jatkan, koska mulla on vielä paljon asiaa. Eli laki kuntouttavasta työtoiminnasta. Tämähän on tämmöinen vähän erityinen laki niin kuin sosiaalihuollon laiksi, ja siksi aiheuttaa myös aika paljon ehkä haastetta käytännön toteuttajille. Eli se haaste tulee siitä, että vaikka tämä on sosiaalihuoltolain mukainen sosiaalipalvelu, kuntouttava työtoiminta, niin tämä on myös työttömyysturvalain mukainen työllistymistä tukeva palvelu. Ja sitten työttömyysturvalaki säätelee tiettyjä asiakkaita näiden tämän palvelun niin kuin asiakkaiden oikeuksien ja velvollisuuksien näkökulmasta. Ja sosiaalihuollon muissa palveluissa ei yleensä sitten tämmöisiä elementtejä, vastaavia elementtejä ole. Ja se, minkä takia tämä laki aikana, eli 2001 luotiin, niin oli tämä pitkäaikaistyöttömyyden kasvu. Ja tarvittiin tämmöinen, silloin nähtiin, että tarvitaan tämmöinen palvelu, joka tukisi niitä pitkään työttömänä olleita henkilöitä, jotka saa toimeentulotukea tai työmarkkinatukea, niin heidän avoimille työmarkkinoiden työllistymistään ja sitten osallistumistaan muihin palveluita. Eli sen tukemiseksi tämä laki on tehty. Ja vaikka lain nimi on laki kuntouttavasta työtoiminnasta, niin sillä ei säädellä vain kuntouttavasta työtoiminnasta, vaan myös aktivointisuunnitelman teosta. Ja tämä aktivointisuunnitelmahan on tämmöinen monialainen suunnitelma, joka tehdään työ- ja elinkeinohallinnon kunnan ja asiakkaan, tämän työttömän henkilön kesken. Eli tässä niin kuin säädettiin myös sitä prosessista, mitä tapahtuu niin kuin monialaisesti pitkään työttömänä olleen henkilön kohdalla ja mikä se niin kuin velvoite niin kuin palveluiden järjestämiseen on. Eli tässä ei ollut ideana vaan se, että kaikki sitten työnnetään kuntouttavaan työtoimintaan, vaan tällä myös niin kuin velvoitettiin työ- ja elinkeinohallinto tarttumaan se asiakkaan tilanteeseen siinä kohdassa, kun nämä tietyt kriteerit niin kuin asiakkaan kohdalla tai työttömän kohdalla täyttyy. Ja tosiaan tämä ensinnäkin koskee aktivointisuunnitelmaa. Tämä on siis pitkään työttömänä olevan henkilön työllistymisedellytysten ja elämänhallinnan parantamiseksi laadittava suunnitelma, jonka nämä kolme tahoa, eli työ- ja elinkeinohallintokunta ja asiakas, tekee yhdessä. Eli siis yhdessä. Ja tämä aktivointisuunnitelmaan pitäisi sitten laittaa monialaisesti kaikki ne palvelut, jotka edistää sen asiakkaan työllistymistä tai elämänhallintaa tai muuta palvelutarvetta. Ja nämä voivat olla julkisia työvoimapalveluja, kuntouttavaa työtoimintaa, sosiaalipalveluita, terveyspalveluita, kuntoutuspalveluita, koulutuspalveluita, ihan mitä vaan käytännössä. Eli se aktivointisuunnitelma ei todellakaan ole sitä varten, että sinne vaan laitetaan se kuntouttava työtoiminta, vaan siinä pitäisi monialaisesti katsoa se asiakkaan palvelutarve. Ja laki myös säätää hyvin tarkasti siitä, että julkiset työvoima- ja yrityspalvelut on aina ensisijaisia suhteessa kuntouttavaan työtoimintaan. Eli aina ensin pitää katsoa, että kykeneekö asiakas osallistumaan niihin. Eli jos niin kuin siihen mennessä asiakkaalle on järjestetty julkisia työvoimapalveluita, niin nyt on sitten niin kuin viime hetki katsoa, että voitaisiinko hänelle niitä järjestää ja sitten myös tarjota hänelle niitä. Mutta sitten jos tämä työtön henkilö, kunta ja TE-hallinto yhdessä katsoo, eli yhdessä arvioi, että asiakas ei kykene osallistumaan julkisiin työvoimapalveluihin tai työhön, eli hänen työ- ja toimintakykynsä on alentunut syystä tai toisesta niin paljon, että hän ei kykene näihin ensisijaisiin palveluihin osallistumaan, niin sitten hänelle pitäisi tarjota sitä kuntouttavaa työtoimintaa. Sitten jos hän ei siihen kykene osallistumaan, niin sitten tulee nämä muut sosiaali- ja terveyspalvelut kysymykseen. Esimerkiksi sosiaalinen kuntoutus, tämä sosiaalihuoltolain mukainen. Eli tässä pitäisi lähteä se asiakkaan tilanteesta, mikä se hänen työ- ja toimintakykynsä on, mikä palvelu parhaiten vastaa hänen palvelutarvettaan. Ja tässä ei niin kuin mitenkään saisi katsoa sitä, että onko jotain palvelua sinänsä tarjolla vai ei, vaan se palvelu pitäisi pyrkiä hänelle järjestämään.
Ja niin kuin mä sanoin, niin mitä on siinä mielessä poikkeava palvelu muihin sosiaalipalveluihin, että täällä työttömällä henkilöllä on velvollisuus osallistua aktivointisuunnitelman tekemiseen sekä myös velvollisuus osallistua sitten kuntouttavaan työtoimintaan, joka on merkitty aktivointisuunnitelmaan. Eli tämän työttömyysturvalain kautta tulee hänelle tämmöiset velvollisuudet. No sitten tämä kuntouttava työtoiminta, joka on siis sosiaalipalvelu, mainitaan sosiaalihuoltolaissa, niin se on kunnan järjestämää toimintaa. Ja tarkoituksena on siis parantaa henkilön elämänhallintaa ja luoda edellytyksiä työllistymiselle. Ja tämä palvelu pitäisi aina sovittaa hänen työ- ja toimintakykyynsä ja osaamiseensa, eli se pitäisi niinku räätälöidä tämän asiakkaan tarpeen mukaisesti. Et ei vaan niinku yhdenlaista kuntouttavaa työtoimintaa kaikille, vaan aina katsoa, että mikä se asiakkaan työ- ja toimintakyky ja osaaminen on. Eli sen takia olisi tärkeää, että niitä kuntouttavan työtoiminnan palveluita olisi eri niinku tasoisia ja vähän erityyppisille asiakkaille räätälöityinä. Sitten se järjestetään 3-24 kuukauden mittaisessa jaksoksi. Meidän niin kuin suositus on, että yli vuoden pituisia jaksoja ei tehdä missään tapauksessa. Puoli vuottakin on jo aika pitkä, koska tässä olisi niin kuin tarkoituksena kuitenkin, että ihminen etenee eteenpäin. Eli säännöllisesti pitää tarkistaa se henkilön tilanne ja katsoa, että voisiko hän edetä julkisiin työvoimapalveluihin tai sitten ihan työhön. 1-4 päivää viikossa on tämä järjestämispäivien määrä ja sitten vähintään 4 tuntia päivässä. Kuntouttavaa työtoimintaa ei saa hankkia yrityksiltä. Tämä on semmoinen kohta, joka on aika paljon keskusteluttanut tässä vuosien aikana. Mutta tässä on niin kuin ajatuksena se, koska kyse on kuitenkin työn tekemisestä aika paljon. Me on pelätty sitä, että kuntouttavan työtoiminnan asiakkaita sitten aletaan käyttää väärin niin sanotusti ilmaisena työvoimana. Niitä on ollut siellä taustalla silloin, kun tätä lakia on säädetty. Että ei anneta ilmaisia työntekijöitä yrityksille. Ja sitten asiakkaalla on oikeus 9 € kulukorvaukseen tai toimintarahaa. Tämä nimi riippuu siitä, saako henkilö työttömyysturvaa vai toimeentulotukea. Niin sitten osallistumispäivältä. Ja niin kuin jo sanoin, niin asiakkaalla on velvollisuus osallistua kuntouttavaan työtoimintaan silloin, kun se on aktivointisuunnitelmaa merkitty. Olisiko tähän kuntouttavaan työtoimintaan kysymyksiä, ennen kuin siirryn eteenpäin? No niin. Yrjö Mattila, Kela. Tämä 9 € kulukorvaus on herättänyt paljon keskustelua. Eli miten se on suhteessa sitten tähän työttömyyskorvaukseen tai toimeentulotukeen? Siis nyt en ihan ymmärtänyt suhteessa. Vaikuttaako tämä 9 € siis työttömyyskorvaukseen tai toimeentulotukeen? Ei, ne tulee siihen päälle. Eli kuntouttava työtoimintahan on työttömyysturvalain mukainen niin sanottu aktiivipalvelu, eli työllistymistä edistävä palvelu, joiden ajalta maksetaan 9 € kulukorvaus osallistumispäiviltä sen työttömyysetuuden päälle. Joo, ja meillä on nyt alkanut tämä sosiaalisen kuntoutuksen hanke Forssan seudulla ja huomenna ensimmäinen projektiryhmä ja kovasti mietitään niin kuin sitä, että onko nämä ihmiset, joita tulee sosiaalisen kuntoutuksen ryhmiin, yksilöohjaukseen, niin ovatko he kuntouttavassa työtoiminnassa, tekeekö sosiaalityöntekijä päätöksen tai TE-viranomainen päätöksen, että tämä on heille kuntouttavaa työtoimintaa, jolloin he saa 9 € kulukorvauksen tai toimintarahan. Tarkoittaako tuo toimintaraha sitä, että jos se maksettaisiin toimeentulotuen osuudesta, niin silloin se on toimintarahaa, jos se on työmarkkinatuen lisäksi, niin se on kulukorvausta. Tästä tuli nyt vähän monta kysymystä, mutta me ollaan niin kuin tämän asian äärellä ja me ei olla mistään oikeastaan tähän saatu vastausta, että miten meidän nyt tulisi toimia sitten näiden asiakkaiden kanssa. No se riippuu siitä asiakkaan palvelutarpeesta, eli se edellä pitäisi mennä. Eli tietenkin, tietenkin kuntouttavan työtoiminnan kohdalla on vielä se, että asiakkaan pitää täyttää ne tietyt kriteerit olla, eli ollut saada työmarkkinatukea tai työttömyysetutta tietyt päivät tai sitten toimeentulotukea tietyt päivät. Ja sittenhän siinä on vielä niin kuin yli 25-vuotiaalle ja alle 25-vuotiaalle niin kuin eri nämä. Eli pitää niin kuin täyttää ne, mutta sitten jos täyttää niin kuin ne, niin sitten pitää katsoa, mikä se asiakkaan palvelutarve on. Eli itse niin kuin ajattelen, että kuntouttava työtoiminta on niin sanotusti parempi kuntoisille asiakkaille kuin sitten sosiaalinen kuntoutus. Eli sosiaalinen kuntoutus
on tarkoitettu muun muassa niille asiakkaille, jotka ei kykene osallistumaan kuntouttavaa työtoimintaa. Ja kuntouttava työtoimintahan on velvoittava palvelu, siitä voi tulla karenssia vaikka mitä ikävää asiakkaalle. Eli pitää myös miettiä, että onko asiakas siinä tilanteessa, että hän kykenee ja hänen etunsa mukaista on osallistua kuntouttavaan työtoimintaan. Eli näitä asioita pitää punnita, kun mietitään sitä, että olisiko se sosiaalista kuntoutusta vai kuntouttavaa työtoimintaa. Joo, ja näin me ollaan nimenomaan tätä Joo, ja tätä meillä on nimenomaan mietitty, mutta sitten tätä, että voiko tätä 9 euron toimintarahaa silti myös myöntää näille sosiaalisessa kuntoutuksessa oleville. Valitettavasti ei, että se koskee vain kuntouttavaa työtoimintaa, koska se tulee sen työttömyysturvalain kautta, ja sitten toimeentulotukea saaville asiakkaille on niin kuin vielä sen lisäksi tullut tämä saman niin kuin suuruinen korvaus, että he olisivat samanarvoisessa asemassa, mutta sitten muissa sosiaalipalveluissa meillä ei ole tämmöistä vastaavaa, että kuntouttava työtoiminta on siinä mielessä poikkeava palvelu. Tuosta yrityksille myönnettävästä jutusta nyt sen verran ottaisin kyllä kantaa vielä, koska se nousee niin rajusti esille, että jollakin tavalla esimerkiksi voisiko sitä harkita kokeiltavaksi, että kunta olisi siinä mukana sillä tavalla yhteistyössä yritysten kanssa, koska mä näkisin tämän myös niin kuin osallisuusteemaan liittyvänä sillä tavalla, että millä tavalla asiakkaalla on itsellään oikeus löytää tämmöistä mielekästä juttua ja päästä tavallaan niin kuin polulla eteenpäin. Että mun mielestä sitä ei voi perustella ihan tällä, mitä sitä nyt on perusteltu. Joo, tässä keskusteltiin paljon siinä työryhmässä ja mikä silloin edellisen hallituksen aikana oli. Ja tässä on niin kuin näkökulmia puolesta ja vastaan, mutta kyllä silloin siis työryhmä esti sitä, että tämmöinen lyhytjaksoinen kuntouttava työtoiminta yrityksissä sallittaisiin. Ja nythän meillä on, ihan lopuksi kerron tässä ostotyökykyisille tie työelämään kärkihankkeesta, niin siinä on tarkoitus kokeiluja järjestää, ja tämä ehkä voisi olla yksi kokeilu, mutta tämä vaatii työmarkkinajärjestöjen kanssa neuvotteluja, ja myös sitten pitää aika tarkkaan katsoa, että mitkä ne reunaehdot sitten on, että jos tämmöinen kokeilu tulee. Mutta tämä on semmoinen, että tämä herättää intohimoja puoleen ja toiseen, ja me ollaan niin kuin ministeriössä jouduttu ottamaan aika paljon niin kuin kantaa myös valituksiin siitä, että esimerkiksi alihankintatyön kautta ihmisiä oikeasti käytetään yritysten voittojen tuottamiseen, eli tämä on vähän tämmöinen kaksipiippunen juttu. Mä ymmärrän kyllä tuon sun näkökulman siinä, että se kuntoutumispolku, se on se toinen näkökulma, että sitten ihmisten niin kuin mahdollisuus edetä sillä kuntoutumispolulla on varmasti helpottus. Eli tässä pitää yrittää löytää ratkaisua, jossa kaikki voisivat niin sanotusti voittaa, ja se ihmisten niin kuin oikeusturva ei vaarannu, eikä heitä millään tavalla hyväksi käytettäisi. Okei, mutta mä menen nyt sitten eteenpäin. Vammaislainsäädännön uudistamisesta ihan lyhyesti. Tässäkin oli työryhmä viime hallituksen aikana, joka esitti siis sitä, tai sen oikeasti piti siis valmistella kehitysvammalain ja vammaispalvelulain yhdistämistä, ja se tekikin siitä hallituksen esityksen. Mutta nyt sitten meillä on se tilanne tällä hetkellä, että nykyinen hallitus tosiaankin haluaa vähentää normeja ja säästää kauheasti kaikki alta, koska julkinen sektori on paisunut aivan liian suureksi, ja valitettavasti vammaispalvelut on yksi kohta, missä sitten tämän nykyisen hallituksen mukaan pitää säästää. Ja sen takia nyt sitten tämä vammaislainsäädännön uudistus on pitänyt niin kuin katsoa uudella tavalla, eli siitä ei saa aiheutua uusia kustannuksia, päinvastoin sieltä pitäisi löytyä säästöjä. Ja sen takia tämä on nyt vähän niin kuin vielä avoin, että miten tämän kanssa edetään, mutta tarkoituksena on, että tätä kuitenkin nyt jatketaan tätä uudistamista huomioiden nämä uuden hallituksen asettamat velvoitteet näistä säästöistä ja normien puruista. Ja sitten voimaantulo on ajateltu, että se tulisi tuon sote-lain voimaantulon yhteydessä mahdollisesti. Mutta on tosiaan nyt linkittyy niin vahvasti tähän normien ja kuntien velvoitteiden purkuun, että tällä hetkellä on vähän vaikea sanoa, että miten tämä etenee, mutta niin kuin virkamiespuolen tavoitteena on kuitenkin tällä edetään, koska vammaisten yhdenvertaisuuden näkökulmasta niin ei ole hyvä, että nämä on erilliset lainsäädännöt. Ja se ei myös ole tämmöistä modernia vammaispolitiikkaa. Mutta tosiaan niin valitettavasti tähän on tullut tämä normipurku ja kuntien velvoitteiden vähentäminen tähän samaan, joka tietenkin asettaa haasteita sille, että kuitenkin tavoitteena on vammaisten ihmisten aseman niin kuin parantaminen eikä heikentäminen. No sitten tämä toimeentulotuen Kela-siirto.
niin viime hallitushan tosiaan päätti, että perustoimeentulon myöntäminen niin siirtyy kunnilta Kelalle vuoden 2017 alusta alkaen. Ja ajatuksena oli, että tässäkään niin kuin parannettaisiin ihmisten yhdenvertaisuutta, eli sen perustoimeentulotuen saamisen edellytykset olisi kaikille nykyistä samanlaisemmat, yhdenvertaisemmat, mutta myös että tavoitteena oli, että näitä viranomaisprosesseja helpotettaisiin. Eli katsottiin, että Kela on tämmöinen taho, joka kykenee sitten niin kuin tehokkaammin tämän prosessin toteuttamaan. Mutta sitten kuitenkin tässä laissa, joka on nyt hyväksytty, niin päädyttiin siihen, että kunnat jatkossakin vastaa täydentävästä ja ehkäisevästä toimeentulotuesta, eli tämä perustoimeentulotuki sitten siirtyy Kelalle. Ja Kelan on sitten tarvittaessa neuvottaja ja ohjattava näitä perustoimeentulohakijoita hakeutumaan kunnan sosiaalihuollon palveluihin ja esimerkiksi tämän ehkäisevän ja täydentävän toimeentulotuen piiriin. Ja parhaillaan tässä just käydään näitä keskusteluja STM:n, kuntien ja Kelan välillä siitä, että miten tämä prosessi sitten niin kuin käytännössä tapahtuu, miten tämä yhteistyö kuntien ja Kelan välillä toteutuu. Eli tässä on nyt vielä tosiaan ensi vuosi aikaa sitten tätä toimeenpanoa valmistella. Jos ei ole tuohon kysymyksiä, niin menen eteenpäin. Okei, siellä. Mattila, olen Kelasta, mutta en ole kovin perillä tästä siirrosta, toimeentulotuen siirrosta, niin siinähän on tämä perustoimeentulotuki, mutta sitten laissa on tämä 7b-pykälä, eli lääkkeisiin ynnä muihin saa niin kun lisää toimeentulotukea sen perusosan lisäksi, niin kumpi sen antaa sitten? Nyt en osaa sanoa, koska mä en ole tässä valmistelussa ollut mukana, että en noin yksityiskohtaisesti tunne sitä. Joo, kyllä. Okei, mennään sote-uudistuksiin. Meidän koko hallituksen ja tietenkin meidän ministeriömme se ykkösasia. Eli jos muuta tällä hallituskaudella ei saada aikaan, niin ainakin tämä pitäisi saada aikaan. Ja tähän on panostettu meillä tosi paljon ja ministerillä on kuulemma prosessikaaviot työhuoneensa seiniä täynnä, miten tämä homma etenee kuin juna. Eli tällä viikolla käsittääkseni pitäisi olla päätöksiä näissä sote-alueiden määrästä, eli elämme siinä mielessä ratkaisevia aikoja. Ja tavoitteenahan on siis hyvinvointi- ja terveyserojen kaventaminen, koska nyt liian paljon niin kuin ihmisten hyvinvoinnin ja terveyden niin kuin edistämisestä ja tukemisesta niin riippuu siitä, että missä kunnassa sattuu elämää ja kuinka hyvin siellä nämä palvelut on järjestetty. Ja päätöshän on siis tehty, että nämä sote-palvelut siirtyy itsehallintoalueille, joita siis tulee olemaan maksimissaan 19. Ja tuossa lukee, että päätös tulee lokakuussa, mutta kuten tiedätte, niin lokakuu oli ja meni. Eli tulee siis marraskuussa ja käsittääkseni tällä viikolla pitäisi tulla, mutta katsotaan. Ja idea siis on, että sote-alue tuottaa nämä palvelut itse tai voi myös hankkia sitten ne muilta. Ja tavoitteenahan tässä on taas jälleen kerran säästöt ja julkisen talouden kestävyyden parantaminen, joka on tämän hallituksen se punainen lanka. Tuossa näkyy aikataulu, eli tosiaan se ensimmäinen aikataulu tuolla on eipäs muuten näykkää tuolla kalvolla ainakaan nuo numerot ollenkaan, mielenkiintoista. Eli toi päätös, niin siinä lukee 10/2015, mutta siis pitäisi olla 11. Sitten tulee seuraavat linjaukset, tulee sitten joulukuussa. Järjestämislaki lähtee lausuntokierrokselle huhtikuussa ensi vuonna. Hallituksen esitys menee järjestämislaista eduskuntaan lokakuussa 2016. Sote-järjestämislaki tulee voimaan heinäkuussa 2017. Sitten tulee itsehallintoalueiden vaalit ja muutoshallinto astuu voimaan vuosina 17-18, siinä varmaan vuodenvaihteessa. Ja sitten vuoden 19 alusta niin tämä sote-palvelujen järjestämisvastuu siirtyy näille itsehallintoalueille. Eli tämä on se aikataulu, mikä teidänkin on nyt hyvä huomioida teidän hankkeissa, että tosiaan 19 alussa sitten nämä sote-palvelut siirtyy sinne itsehallintoalueille. Ja näillä näkymin siis kaikki sote-palvelut siirtyy sinne, mutta tietenkin tämä asia saattaa muuttua. Mutta tällä hetkellä lähdetään siitä, että kaikki siirtyy. Eli tämä on hyvä miettiä, kun te teette kehittämistoimintaa ja ottaa tämä asia huomioon. Ja tässä on tavoitteena integraatio, eli sosiaali- ja terveydenhuollon integraatio. Eli sitä pitäisi koko ajan niin kuin teidänkin kehittää omissa hankkeissanne.
Ja sitten tosiaan tämä järjestämisvastuun siirtyminen. Totta kai tällä hetkellä tehdään kuntakontekstissa, muuta ei tehdä, mutta niin kuin pystytä tekemään. Mutta tämä on hyvä koko ajan pitää mielessä ja seurata niitä rakenteiden kehittämistä siellä omalla alueella. Ja pyrkii niitä teidänkin toimintamalleja sitten uittamaan niihin uusiin rakenteisiin. Tässä näkyy vähän tätä prosessia. Eli ensin tehdään tämä sosiaali- ja terveyspalveluiden integraatio- ja rakenneuudistus. Sitten siirrytään yksikanavaiseen rahoitukseen ja sitten vielä lisätään asiakkaiden valinnanvapautta ja monipuolistetaan tuotantoa. Tästä rahoituksestahan tuli tässä joku aika sitten linjaus, joka oli semmoinen, että kunnilla ei voi olla merkittävää vastuuta näiden sote-palveluiden rahoittamisesta. Ja tämähän perustuu siihen, että se viime hallituksen sote-uudistus karahti karille juuri tässä kohdassa perustuslakivaliokunnassa. Eli käytännössä tämä jouduttiin sitten karsimaan niistä vaihtoehdoista pois. Ja päädyttiin siihen, että ensisijaisesti valtio sitten niin kuin vastaa tästä rahoituksesta ainakin aluksi. Ja sitten niin kuin pidemmällä aikavälillä mahdollisesti siirrytään siihen, että nämä itsehallintoalueet sitten verotuksen kautta rahoittaa nämä palvelut. Mutta se on niin iso uudistus, että se vie sitten oman aikansa. Ja siinä pitää esimerkiksi huomioida tämä kuntien verotusoikeus ja mitä sille tapahtuu. Ja näin edempään, koska veroastettahan ei tietenkään nykyhallituksen mielessä saa tai mukaan saa nostaa. Ja tämä tarkempi rahoitusmalli sitten ensi vuoden huhtikuussa on tarkoitus esitellä ja lähettää lausunnoille. Olisiko tässä sotesta jotain? Jos ei, niin mennään, taitaa olla viimeinen asia, eli osatyökykyisille. Itse asiassa taitaa olla Tie työelämään -kärkihanke se virallinen nimi. Ja tämän tavoitteena, siis meillähän on 5 kärkihanketta sosiaali- ja terveysministeriössä. Mä nostan tässä vaan nyt yhden esiin, koska tämä on semmoinen konkreettinen, joka saattaa teidän toimintaa liipata. Sitähän meillä on myös lapsi, perheiden ja nuorten hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kärkihanke. Meillä on asiakaslähtöisyys kärkihanke. Sitten meillä on hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kärkihanke. Ja mitäs muuta meillä vielä oli, ainakin nämä. Ja siellä on esimerkiksi semmoisia asioita kuin perustulokokeilu, mikä varmasti teitä kiinnostaa, joka on aika merkittävä ja joka teidänkin asiakasryhmiin tai niihin ihmisiin, jotka näissä teidän hankkeissa on, niin tulee vaikuttamaan. Sitten mä voin kertoa sen verran, että siitä on nyt valittu tämmöinen tutkimuskonsortio, mitä Kela vetää, ja se sitten tekee ensi vuoden aikana selvityksen niistä eri malleista ja vaihtoehdoista ja millä tämä perustulokokeilu voitaisiin toteuttaa ja ensi vuoden loppuun mennessä sitten antaa esityksessä asiasta. Ja sitten tämä kokeilu on tarkoitus järjestää 2017 ja 2018, että vielä tällä hallituskaudella sitten saadaan tietoa siitä niistä vaikutuksista ja mahdollisesti tehdään päätös siitä, että siirrytäänkö semmoiseen järjestelmään vai ei. Mutta tämä osatyökykyisten työllisyyttä edistävä kärkihanke, niin siinä tavoitteena on saada tosiaan osatyökykyisten työllisyys uudelle tasolle, eli sitä viedä eteenpäin. Sehän on tunnetusti hyvin heikkoa. Ja tästä toiminnasta lyhyesti, niin tavoitteena on toteuttaa ensinnäkin muutos osatyökykyisten työllistymistä ja osallistua tukevissa toimintakäytännöissä, eli kehittää niitä toimintamalleja, joita tällä hetkellä on eri tahoilla käytössä, jotta me saataisiin vaikuttavammin vietyä osatyökykyisiä kohti työelämää. Ja tällä hetkellä me kartoitetaan niitä hyviä toimintamalleja, joista olisi siis näyttöä. Et jos teillä on tietoa semmoisista, niin mulle saa lähettää tietoa. Eli pitäisi olla kyse toimintakäytännöistä, joista on näyttöä niiden vaikuttavuudesta, että ne tosiaan toimii paremmin kuin nykyiset toimintakäytännöt. Sitten meillä on ollut viime hallituksen aikana tämä OSKU-hanke, eli osatyökykyisen työssäohjelma. Siltä on tulossa loppuraportti ja tutkimusraportti ihan tässä lähiaikoina. Ja sitten sen suositukset on tarkoitus tässä uudessa kärkihankkeessa levittää laajempaa käyttöä. Vammaisten yrittäjien toimintamahdollisuuksia on tarkoitus edistää. Ja sitten on tehostaa pienten ja keskisuurten yritysten mahdollisuuksia palkata osatyökykyisiä. Ja sitten vielä rakentaa toimintamallit hoitoon ja kuntoutukseen, ohjaukseen ja varhaisajan tukeen liittyen. Ja mä luulen, että tämä osatyökykyisille tie työelämään -kärkihanke, niin tällä tulee olla aika vahva linkki sitten erilaisiin ESR-hankkeisiin, koska tässä tehdään hyvin samantyyppistä toimintaa. Ja mä oon tässä kärkihankkeessa aika paljon mukana, joten
joten mä luulen, että mä tulen sitten olemaan yhteydessä niihin ESR-hankkeisiin, jotka tukee osatyökykyisiä työllistymään tai tukee heidän osallisuuttaan tällä hetkellä, että me saadaan myös niistä kerättyä niitä hyviä käytäntöjä ja hyviä toimintatapoja. Ja tässä on tarkoitus muun muassa käynnistää kokeiluja, jossa otetaan käyttöön näitä vaikuttavia, näyttöön perustuvia toimintamalleja. Ja suunnittelu on tällä hetkellä menossa ja ne kokeilut käynnistys todennäköisesti ensi keväänä, eli vuoden alussa olisi sitten haku, joka todennäköisesti kohdistuu kuntiin, mutta myös mahdollisesti muihin toimijoihin. Eli jos teillä tosiaan on teillä kunnassa tai yhteistyötaholla tämmöinen hyvä toimintamalli, mistä on niin kuin hyvää näyttöä, niin mielelläni otan sitä tietoa vastaan. No sitten ei oikeastaan muuta enää kuin viimeisenä tämä ehkä tämmöinen vähän ikävämpi, eli tämä rakennepoliittiset uudistukset, eli kuntien kustannusten karsiminen, tehtäviä ja velvoitteita vähentämällä. Ja tämähän on siis valtiovarainministeriö. Mä nyt nostan tämän tähän sen takia, koska tämä tuo myös niin kuin lainsäädäntömuutoksia mukanaan. Ja tämä vaikuttaa myös sosiaali- ja terveydenhuoltoon hyvin vahvasti, koska nimenomaan meidän sektorilta nyt karsitaan paljon niin kuin osana tätä. Varmaan johtuen siitä, että meidän sektorilla myös niitä kuluja on paljon. Ja ne kulut on vain lisääntynyt työttömyyden kasvaessa. Ja 1 miljardilla pitäisi niitä kustannuksia nyt sitten pyrkii vähentämään. Ja hallitus on myös linjannut, että se ei anna yhtään niin kuin uusia velvoitteita kunnille tällä hallituskaudella, mikä tietenkin sitten rajaa sitä, mitä esimerkiksi lainsäädännöllä voidaan kehittää. Ja myös sitten, mitä tällä hetkellä valtiovarainministeriö tekee, niin se arvioi niitä kuntien nykyisiä velvoitteita, mitä niistä voitaisiin poistaa ja ihan oikeasti poistaa kokonaan. Ja siellä on aika isojakin asioita, mitkä nyt on arvioitavana. Ja tosiaan tällä hetkellä haetaan niitä kohtia, missä sitten niitä säästöjä voitaisiin saada aikaiseksi. Mutta ei siitä sen enempää sitä työtä tehdään ja varmasti sitten julkisuuteen tulee, kun ne konkretisoituu, että mitä ne palveluita nämä karsimiset sitten koskee ja mitä etuuksia esimerkiksi. Kiitoksia. Joo, kiitos. Voidaan ottaa muutama kysymys ja sen jälkeen annetaan puheenvuoroa TEM-edustajalle Hanne Liski-Vallentovitsille ja sitten voidaan katsoa, että siinäkin voi olla yhteisiä kysymyksiä nousta sen jälkeen, mutta ole hyvä. Kiitoksia. Edelleen ajattelin, että olen hiljaa, mutta en ole hiljaa tuosta kuntouttavan työtoiminnan asiasta suhteessa yrityksiin siirtymiseen. Minulla on hyvä esimerkki siitä, kun tunnetusti palkkatukirahat loppu kesken tai sidottiin jo kesäkuussa Varsinais-Suomesta ja meillä oli edelleen sijoitettuna projektista henkilöitä yrityksiin ja rahat loppu kesken, niin sieltä tultiin heti, että eikö niitä voisi siirtää kuntouttavaan työtoimintaan ja antaa panosta sinne yrityksiin. Että olisin erittäin kriittinen, ettei näitä ihmisiä kuin yksilöllisesti menee kohti sitä parempaa polkua, kohti sitä työelämää, ettei niin kuin tämmöiset itsekkäät ajatukset, niin kuin yrityksillä on yleensä, ne on tuotannon välineitä ne ihmiset siellä ja sillä vaan saadaan yrityksen omistajille voittoja. Älkää miettikää monta kertaa ennen kuin otatte tämmöisiä kokeiluja, en suosittele. Nämä on semmoisia, että sitten jos kokeiluihin mennään, niin pitää varmistaa, että tämmöisiä tilanteita oikeasti pääsee syntymään. Ja tuossahan on siis se tilanne, että jos ihminen on kyennyt siis palkkatuettuun työhön, niin häntä missään tapauksessa ei voi siirtää kuntouttamaan työtoimintaan. Et se on niin kuin jo nykylain mukaan täysin lain vastaista toimintaa. Joo, Peppi Saikku THL:stä. Semmoinen kysymys tuohon osatyökykyisyyshankkeeseen liittyen tai tähän kärkihankkeeseen, että miten se osatyökykyisyys siinä määritellään? Onko se niin kuin joku tavallaan lääketieteellinen osatyökykyisyyden lähtökohta vai voiko siinä eri tavalla osatyökykyiset olla kohderyhmänä? Voi olla hyvin eri tavalla. Se määritelmä on siis laaja. Se oli tuossa mulla kalvossa, mutta se meni niin nopeasti ohitti. Eli tässä hankkeessa osatyökykyinen on henkilö, jolla on käytössään osatyökyvystä ja myös halu tämän kyvyn käyttämiseen. Osatyökykyisyys on yksilöllistä ja sidoksessa osatyökykyisyyden syyhyn, työhön ja työn vaatimuksiin. Eli tämä on hyvin laaja määritelmä, eikä missään tapauksessa lääketieteellinen. Ja ehkä mä voin vielä mainita tuosta halu tämän kyvyn käyttämiseen, niin se ei siis tarkoita sitä se ihminen, että jes, haluan töihin, koska me tiedetään niilläkin ihmisillä, joiden kanssa teette töitä, niin monilla on se, että
Että on niin kuin se tulevaisuuden näky täysin kadonnut ja voi olla, että ei ole mitään motivaatiota edetä yhtään mihinkään. Eli silloin se halu pitää niin kuin löytää sieltä ja se on osa sitä työtä, mitä sen ihmisen kanssa tehdään. Eli tämä vaan, koska tämä on noussut tässä aikaisemmin esiin, niin sitä korostan, että tämä ei tarkoita sitä, että ne, joilla ei olisi motivaatiota, niin pitäisi jotenkin jättää tämän ulkopuolelle. Sitä tämä ei tarkoita. Joo, Outi Hietala edelleen. Sä kerroit, että sosiaalisessa kuntoutuksessa tämä tämmöinen kulukorvaus ei ole mahdollinen. Niin mä mietin sitä, että jos siellä kuitenkin haetaan niille ihmisille tällaisia ikään kuin työelämään suuntaavia rooleja ja ikään kuin se vastikkeellisuushan on yksi signaali, että kun ihminen tekee jotain, hän saa sitten jonkun vastikkeen, niin onko kunnilla mahdollisuus esimerkiksi nyt semmoiseen vastuullisempaan rooliin, vaikka siellä sosiaalisessa kuntoutuksessa työsalitoiminnassa lähtevän asiakkaan kohdalla miettiä jotain vastiketta, onko se sitten verollinen korvaus vai onko siinä mitään pelivaraa vai jääkö nämä ihmiset ikään kuin tämmöisen pakollisen vapaaehtoistyön kenttään, johon tulee helposti tämmöinen pussinperä tyyppinen sävy myös siihen toimintaan, että he ei löydä niin kuin muuta roolia kuin se, että he käy siellä työsalilla ja osallistuu siihen toimintaan. Ja tämä vastikkeellisuus on yksi signaali musta, joka voisi auttaa viemään sitä roolia myös sinne työelämän suuntaan. No meillä on esimerkiksi työosuusraha, mikä on kunnille vapaaehtoinen, mitä voidaan maksaa tämän tyyppiseen toimintaan. Okei, kiitos. Joo, kiitoksia Eveliina. Tässä tuli aika laajalla skaalalla paljon asiaa ja musta oli hienoa, että yleisö keskusteli, että keskustellen ja kysymällä saatiin varmaan hanketoimijoille niin kuin käytännön työtä tukevaa vastausta sinne omiin hankkeisiin, että miten edetään. Ja nämä kalvot on sitten näkyvillä, niin kuten nämä kaikki esitykset tuolla Sokran verkkosivuilla www.thl.fi/sokra.